Pitää antaa vaan semmonen Greg Barsby, semmonen... Joo, tiedän mitä tarkoitat. Hyvää päivää kaikille siellä ruudun toisella puolella. Oliko tää hyvä aloitus? Se on hyvä. Ollaan taas Väinöpojan kanssa eksytty samalle pelikentälle niin sanotusti. Ihan yhtäkkiä ajettiin molemmat auto, sanoi, oltiin siellä molemmat samalla radalla. Kuvataanko video? Liedon Frisbeegolf radalle tossa etuysi äsken neppailtiin ja nyt ollaan lähes tohon takaysille pelaamaan sellaista haastetta, mitä mä Instagramista teiltä kysyin, että kiinnostaisiko nähdä. Eli tosiaan, täällä on meillä kummankin signature-kiekot nyt mukana. Väinön The Archer 2 ja meikäläisen hyttyslux-linkki. Lähdetään ihan puhtaasti katsomaan hyttys vs. Archer-haastetta. Eli kumpi selättää Liedon takaysin paremmin. Ja molemmat pelaa tosiaan omilla signature-kiekollaan. Hyvä lisäys. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan, miten meillä menee, ja tsemppii sulle, Väinö. Hyvää tsemiä. Mä oon ensimmäistä kertaa Liedossa ja 10 väylä. Ja hyvä mittainen ainakin. Oliko 74 metriä? Joo. 74 metriä oikealle kaartava. Heittäisi varmaan forella normaalisti, mutta nyt kun tosiaan yksi kiekko, niin varmaan semmonen hyvä pieni snari ansa. Alright. Sä saat aloittaa, kun sä oot niin sanotusti vieras. Vieraileva tähti. Tsemppi. Kiitoksia. En annas takaisin. Ei vaan tsemi. Ei karma purkki. Toi on se karma kyllä. Saanko mäkin nyt tsempit? Ei, nyt saa tsempit. Huono efekti tää Oi. Jaha. Ai. Mä en vielä. Joo. Samassa osoitteessa. Ei ollut nyt. Ekat heitot ei ollut niin hyviä meillä. Ei ollut. Ei se mitä. Tosta välistä kun mä läsäytän. Mistä välistä? Tosta välistä kun mä läsäytän. Voi runaatkin vielä. Oho. Aika hyvä. Se oli ihan hyvä. Ei runi ollut, mutta ihan jees. Hyvä oli. Mä oon nyt täällä päässyt jo pari videoa harjoittelemaan puttaamista. Äijällä etulyöntiasema. Kyllä. Joo, sä et oo tolle ikinä putannut tuolla Archer 2. Ei voi rokottaa. Oh, jettä oli. Jos ois rokottanut heti ekalla väylällä. Oisko lähtenyt kotiin? Oisi. Rättyä Nikolle terkkui. Ui ui. Aika näppärän näköinen väylä, Väinö. Mä uskallan väittää, että tää on Liedon vaikein väylä. Onko? Oh, kyllä mä oon täällä sen verran monta kertaa pelannut, niin tää on osoittautunut hyvin haastavaksi. Ei! Ui! Oi, ui! Oi! Ei! Keskellä väylää! Ei käy. Oho, semmonen kaunis suora heitto valkoisella Lux Link heitolla kiekolla. Mihin se kaunis suora heitto jäi? Let's. Heitä. Mihin? Oi. Väinö chanssi, otat paarin, niin heti stroke. Nyt tiedätkö, unlockataan fore. Oho. Archerilla. Aika just. Ja jees. Ota kans nyt korkkaa linkin fore. Oi. Unlock the link for. Hirveesti ei oo tullut heitetty. Minkä takia ei oo tullut heitetty? Noi! Samo! Milli läsätti? Ei se käynyt, Väinö, ihan vierään tullu. No ei, ja miten mä pääsen tonne? Ei nyt! Hei! Täki pelasti rollit. Luulin, että saatat stroke, mutta... En mä. Katsotaan, että... Siinä jäi vähän putki, oli aika haastava säänsiä kaikkeelle. Katsotaan, saaks mä stroke. No en sentä. Mikä väylä? 12. 60 metriä tuohon suuntaan. Ei muuta. Suorita. Millis. Istuu. Oh! Ui ui! Istuu ikulipohjalle. Samanlaista huutaisi. Peili, älä osu siihen. Siihen vaan. Noi. On se hyvä. Mätsä. Noi. Mätsäs. Mä vaan minkä. Oi. Hei. Ei näitä enää oikein. Strobelin paikka. Sä voitat taas. Tollasia ei saisi antaa kyllä, ei sit millään. No. For the birdie. For the bird. Hoppa!
5 väylää pelattu. Äijä on nyt siirtynyt johtoasema. 2 strokin johtoa. 2. 1 alle ja 1 päälle. Nyt pitää vähän. Nyt ei ole ollut mulla hirveän hyvin heittoa, mutta ei ole onneksi sullakaan niinku. Ei ole ollut, ihan että... älyttömän hyvin. Saat vielä on niinku vielä on. Tässä on potentiaalia vielä. Sanotaan, molemmilla on parannettavaa, niin jos tavallaan toinen pistää hot lopuun, niin sitten on toinen pulassa. Kyllä, mutta teillä vielä aikaa kiristää tässä tiukassa battlessa ja äijä honorit. Tämmönen oikein Lyngeltä. Kiva suora väylä. Kyllä. Etsii. Ei joo joo, me sieltä. Sit tonne on vähän. Joo joo. Hei. Yes. Pitäis heittää hyvin, että mä jää kakkoseksi niinku helppo heitto. Putti Greenille on päästävä. Hyvin pitää heittää, niin kakkoseksi ei jää. Terveisiä tuolla Syytiäinen. Tää voi guottaa jonnekin. Joo. Siitä välistä. Sit feidi. Sit feidi. Feidi, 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 feidi. Oi oi. Lähempänä. Molemmat otti kukse. Käy. Vähän jäi. Voit laittaa eka hyvän putin linkille. Link, hyvä put. Linkitetään hyvä putti keskelle koria. Ja linkitys onnistui. Come on! Voi. Nyt Väinö pitäis laittaa sisään, että mä saan kiinni yhtä. Nyt jansketaan. On se. On työstetty. Ihan kun veis lapselle tikkari. Nyt on tota... Ei oo niin helppo nyt. Lähteekö forella? Kräkätään fore. Ai. Palaa niitä taas. Kato, kun pitää antaa vaan semmonen Greg Barsby, semmonen... Joo, tiedän mitä tarkoitat. On. Aika smootti. Alas sieltä, just näin. Ei. Noi. Ei käy. Mikä se oli? Semmonen, tiiäks... Helikopter! Ei, tule! Ton tiesi. Ei tiedä, sä et tehny sitä... Se oli vähän hakusessa. Sulla oli vähän smoothimpi pora. Sä pyyhkäsit, mä tein... Ei voi mitään. Nyt ois hyttysmaestrolla pikkuhiljaa tärkeitä paikkoja laittaa sisään melkein jopa. Matkaa on kyllä pidempi kuin nälkävuosi. Ui. Mä ees kattonut sen. Hirveellä hillolla jäit siihen. Kato, ois ollut kiva, kun ois tullut rollihouli. Ei. 2 väylää jäljellä ja 3 strokea ero. Ei hyvä. Kräkki, jatketaan. Kato. Nise. Nillissä. Yes. Mulle riitti toi yksi testasu tuota forea tällä. Jatketaan rystyllä. Sieltä välistä. Ei tosta voi osua. Sieltä välistä. Löytyy! No älä! Älä. Mä tykkään käyttää sanontaa seal the deal. Ja... Kyllä se on... Ui, nyt on paha. Meni. Väylä 18. Siellä näistä näkyy Kori, siellä on Mando. Taisi vain nyt tota... 4 strokin liidi, viimeinen väylä. Tässä on se, että jos eli missaa Mandon, niin joutuu käydä hakemaan kiekkoja tulee takaisin. Se on paha. Se ei olisi kiva. Niin 30 sekkaa rankut päälle, niin siinähän niinku, siinä voi tulla eroja. Kyllä. Suoritetaan nyt tää viimeinenkin ja kyllä. Kaataan mitä melkein. Hyvällä hymyllä loppuun asti. Muistakaa hymyillä. Okei, Väinö Mäkelä representing... No joo, kyllä tiedätte. Viimeinen väylä. Mando oikein. Oi! Jäi vielä töitä. Yritti vielä tuhmana lopettaa tommosen. Mä en tiedä miksi, mut mulla on oikeesti sellainen fiilis, että mä joudun kävelyreissulle. No sit on hyvä, että Denfi tähän näin ja seuraava vlogi. No Mando oikein. Yes. Tuo on se pieneen... Sanonko mihin? Toivottavasti päivän viimeinen. Ei ollut se nyt se päivän vika vielä. Viimeinen Väinö. Jos et nyt siitä 7 puttia otan. Tää on se niin sanottu last dance.
Äijä kyllä tykkää noista tansseista. Kyllä, tanssit on hauskoja. Hei, vanhojen tanssit oikeesti ihan hitti tapahtuma. Saadaanko me video, missä tanssit? Jos videolle tulee 5000 tykkäystä. 5000 tykkäystä, niin Väinö tekee tanssivideo. Myönnetty. Come on! On se! Nää tämmöset 7-metriset niin kyllä nyt menee kädessä. Jaa, puttailut jatkuu! Cut. Kerran voi aina pelleillä, mutta toinen kerta on tosissa. Noni. Ei. Niin. Kerta voi pelleillä, mutta toinen kerta on tosissa. Voi vitsi. Ai vittu. Ei mikä. Family friend. Oi vittu. Noin, no niin. Menihän se. Nyt saatiin. Voittajan on hyvä hymyillä. On nyt hiljaa hetki. Liedon takaysi. Hyttynen Archer Challenge. Miten se nyt päättyy? Kyllä se on niin, että Archerille -5 tulokseen ja hyttyslinkki about +2. No viimeinen väylä vähän nyt lähti. +2 ehkä saattoi olla, mutta ei oli tänään osas kouluttaa paremmin omaa kiekkoonsa. Kyllä. Sulla oli... Sä. Mä en oo täällä ikinä käynyt, niin mä laitan sen piikkiin. Sä oot täällä käynyt. Laitetaan sen piikkiin ja pitkä päivä takana, joten niin alkaa väsyttää, joten niin... Mitä näitä muita keksitäänkään tähän vielä? Oikein hauskaa oli Väinö taas sun kanssa pelata ja... Kiitoksia, että sain tulla kanavallesi. Kyllä, toivottavasti tykkäsitte tämmöisestä meidän välisestä signature-haasteesta. Ainakin tätä oli pyydetty, niin ehkä ne tykkää. Ehkä te tykkäätte. Tilaa Väinön kanava, tilaa mun kanava, kato meidän videoita, tykkää videosta, 5000 tykkäystä Väinö rupeaa tanssimaan. Kiitos, katsoit video, jatketaan ensi kerralla. Se on morjesta. Moi moi.